Hyvää päivää ja terveisiä Suomen Lapista. Mä oon tällä hetkellä Urho Kekkosen kansallispuiston laitamilla Ruijan reitillä ja mä oon lähdössä muutamaksi päiväksi reissuun tonne alueelle. Nyt eletään hyvin myöhäistä syksyä, nyt on lokakuun viimeinen viikko, mutta talvi ei ole kuitenkaan vielä tullut tänne ja ihan sulan maan reissusta on siis kyse ja jalkapatikassa on liikkeellä täällä. Tähän aikaan vuodesta ei oikeastaan edes suositella lähtemään tonne maastoon, koska olosuhteet voi muuttua nopeasti ja olla hankalia, mutta ei tässä mitään ongelmaa. Täällä on tämmöistä harmaata, vähän sateista, +2, niin sehän on eteläsuomalaisille ihan normaali päivä, eikä siinä ole mitään uutta. Tervetuloa mukaan reissuun! Tässä suolla on kyllä pakkanen purassu ihan mukavasti jo. Joo, mä oon siis tällä hetkellä liikkeellä täällä Ruijan reitillä aivan Urho Kekkosen kansallispuiston läntisellä reunalla ja tässä virtaa pieni Kaareoja-niminen puro. Mä tulin tälle paikalle 2,5 kilometriä tieltä ja mä oon jatkamassa tästä tätä Ruijan reittiä eteenpäin, kunnes koukkaan sitten Kopsusjärvelle ja Tammakkolammelle. Tässä on aika hyisiä ilmoja nyt luvassa ennusteen mukaan, +2, sadetta, tihkua, sumua, harmautta, sen tyyppistä keliä, niin mä varasin itselleni Tammakkolammen autiokammista 2 yötä, niin voi siinä sitten vähän mukavammin kaminan lämmössä ottaa takkia pois päältä ja tällä lailla niin kuin viettää sitten vähän mukavammin aikaa siinä. Mä haluan muutenkin tutkia sitä Kopsusjärven ympäristöä, koska siellä on se hieno nattastuntureiden maisema järven toisella puolella. Se on tosi hieno paikka. Ja siellä on ollut autiotupa joskus Kopsusjärvellä, niin mä haluan käydä sillä paikalla, missä se tupa on ollut, että miltä siinä näyttää ja onko siellä kenties jotakin jäljellä vielä semmoisesta tuvasta. Ruijan reitti on merkattu näillä tämmöisillä hienoilla merkeillä. Ruijan reittihän ei ole mikä tahansa retkipolku, vaan se on historiallinen reitti läpi Lapin ja se on alun perin alkanut vissiin jostain Keski-Suomesta saakka ja johtanut Jäämerelle saakka ja ihmiset on kulkeneet sitä pitkin ennen teitä ja autoja ja muita. Tämä Ruijan reitti on mulle semmoinen loputtoman kiehtova aihe, että aina kun mä oon täällä, niin mä alan miettimään mielessäni, että miltä ne näytti ne ihmiset vaikka joskus 1600-luvun nälkävuosina, jotka vaelsi täällä niin kuin pohjoista kohti paremman elämän ja ruuan toivossa, että minkälaista se niiden elämä oli, miten ne teki kaikkia askareitaan, miten ne yöpyi täällä ja sillä, että se on jotenkin tosi kiehtovaa itselle. Ja tämä on niinku semmoista kunnostettua osuutta Ruijan reitistä täällä Saariselän maastoissa ja Vätsärissä pohjoisempana on sitten sitä niinku alkuperäistä. Sehän on vain niinku polkujälki maassa ja kivipinoja siinä vieressä, ei se mitenkään sen ihmeellisempi ole, mutta täällä on tosiaan rakennettu siltoja ja pitkospuita ja muita sitten sille samalle reitille. Joo, on se ollut vähän erilaista erämaan kulkemista joskus esiteollisena aikana ilman kompassia ja mitään, että kehittyneimmät välineet on olleet kyläsepän takoma puukko ja tulusrauta. Mutta mä yritän nyt palauttaa mieleni vuoteen 2025 ja jatkaa tällä reitillä eteenpäin. Joo, kyllä tuossa paikallaan ollessa alkaa tulla viileä nopeasti, mutta rinkka ja vaaran rinne palauttaa kyllä lämmön kehoon aika hyvin. Kokonaismatka tälle päivälle on 13,5 kilometriä. Ja mä tosiaan kävelin siitä nyt 2,5, niin 11 kilsaa jäljellä. Luonto on hiljainen ja uninen. Ei edes järripeipon ääntä. Ruska on mennyt aikaa sitten jo. Lehdet makaa ruskeina maassa. Onkohan karhut päässeet talviunille vai vaelteleeko ne levottomana tuolla jossain, että miksei jo tuu lunta. Sen tiedän, että keväällä ne herkästi herää, kun tulee märkää, mutta sitä en tiedä, että
onko märkyys semmonen, mikä niin kuin hidastaa niiden talviunille menoa. Joo, mä oon ihan hyvällä sykkeellä nyt kävellyt tässä. Kello on 2 ja mä oon varmaan niinku puolimatkassa jotakuinkin. Tässä olisi nyt puro. Mä mietin, että uhraisiko sen verran valosaa aikaa, että keittäisi kahvit tässä. Tekisi kyllä mieli. Joo, eipä tossa nyt kauaa mene, kun kiehuttaa kupillisen vettä. Eikä mulla mitään erityistä kiirettä tässä ole, mutta sillä vaistomaisesti niin kuin haluaa käyttää sen valoisan ajan tehokkaasti tai ainakin niin kuin pyrkiä siihen. Ja ei siinä mitään ihmeellistä sinällään ole, vaikka pimeässäkin täällä vaeltaisi. Mulla on aika selkeät sävelet sinne perille, että ensin tätä polkua, sitten vanhaa Kopsusjärven tien pohjaa pitkin ja sitten Kopsusojan puroa seuraten niin kuin perille, että kyllä se hoituu pimeässäkin, ei siitä mitään ihmeellistä ongelmaa tule. Mieluummin kävelisi päivänvalossa silti. Tässä oli vielä nettiyhteyttä, niin sain katsottua, että aurinko nousee täällä nyt tähän aikaan vuodesta 8.08, laskee 15.38 ja päivän pituus on siis 7,5 tuntia. Et sillä on aika valosaa vielä niin kuin sitten siihen pimeimpään verrattuna. Täyteen pimeyteen on nyt 2 tuntia aikaa, niin kyllä tää niin kuin hämärä hommiksi menee tänään, mutta ei välttämättä kovin pahasti. Mä huomasin tuossa, että Crocsit jäi matkasta, eli mulla ei ole nyt sitten kahluukenkiä tällä reissulla. Ja tuossa välissä tulee Kopsusoja, ja mä en oikein tiedä minkälainen se on, kun mä oon vaan hiihtänyt siitä yli niin kuin talviaikaan. Et mä en tiedä minkälainen se on niin kuin veden korkeudelta tällainen sulanmaan aikaan ja tällainen. Mutta yli siitä pitää päästä, niin mä ajattelin, että mun pitää nyt ylittää se niin kuin sieltä latvasta kyllä tossa sit jo hyvissä ajoin, että mä varmasti pääsen niin kuin saappaat jalassa siitä yli. Kun avojaloin kahlaaminen on siis ihan hirveetä, että jos sattuu olemaan nätti hiekkapohja virrassa, niin ei mitään ongelmaa, mutta jos se on kivikkoa, niin se on ihan hirveetä niin kuin rinkan paino selässä niin kuin avojaloin kahlata, että se on sitten niin kuin ihan vasta viimeinen vaihtoehto. Noin, pieniä huoltotoimenpiteitä tehty ja matka voi jatkua. Vitsit mä pelästyin näkyä, mutta tosiaan tässä on vanha tienpohja ja joku tommonen romu jäänyt tänne tienposkeen aikanaan. Onko renkaat kuitenkin lähtenyt jonkun matkaan? Joo, tästä mä oon hiihtänyt, mutta en oo kävellyt tällaisen Sulanmaan aikaan. Tää on Kopsusjärven tie, vanha. Mä erkanin nyt Ruijan reitistä. Se jatkaa tonne Nattastuntureiden suuntaan ja niiden yli Sompiojärvelle. Mä menen kohti Kopsusjärveä. Joo, tää on niin kuin ylämäkeä aika pitkällä matkalla tässä. Ja tässä mennään tämmösen niin kuin 2 huipun välisestä satulasta yli niin sanotusti. Tuolla puolella on Tankapää, tällä puolella Kopsusvangan päät. Mä alan olla nyt aika lailla lakipisteessä tässä
Avautuisikohan tuosta jotain maisemia? No siellä siintää Kopsusselkä. Ja se jatkuukin sitten tommosena niin kuin korkeana tossa hyvän matkaa. Siellä tulee ainakin sitten Terävän kivenpään tunturi tuolla myöhemmin. Joo, tää on siis Saariselän tunturiylängön reunaa tässä, että tuon takanahan on sitten vaikka mitä tuntureita, vaikka se nyt tästä justiin niin kuin avaudu isosti se maisema. No sitten rinnettä alaspäin ja mä haluan hankkiutua Kopsusojan toiselle puolelle vielä päivänvalossa, niin sitten mulla on varma pääsy kämpälle ilman mitään ihmeellisiä akrobaattisia toimenpiteitä. Tarkoittain, että jos mä joutuisin kahlaamaan syvässä vedessä ilman saappaita avojaloin, niin se olisi todella tuskallista todennäköisesti ja aiheuttaisi omituisia liikesarjoja. Vaikka tämän väylän nimi on Kopsusjärven tie, niin tää on kyllä käytännössä tämmönen kapea mönkijäura, jolla siellä tuolla puistossa menee muutenkin, kun poromiehet kulkee ja huoltomiehet kulkee tuville ja näin. En nyt nimittäisi tätä paljon sen kummemmaksi tieksi kuin mitä tahansa mönkijäuraa. Joo, tässä on ihan matalaa vettä, mä pääsen helposti tästä. Mä ajattelin, että jos sateet on nostanut vedenpintaa täällä niin kuin yleisesti, niin saattaisi olla paljonkin vettä tämmöisessä. Sen takia mä en halua riskeerata sitä, että jos mä en pääsekään kämpän kohdalta sitten mukavasti yli, niin mä menen nyt jo tästä aikaisemmin. Sen hinta on sitten toisaalta se, että pitää kävellä 3 kilsaa polutonta maastoa versus toi äskeinen väylä, mutta ei se nyt mitään haittaa. Se on paljon mahdollista, että mä taas ylireagoin ja sieltä kämpän kohdalta pääsiskin ihan hyvin ilman mitään ongelmaa, mutta tämmönen mä oon. Mä tykkään varmistella asioita nykyään ja mä myös kyllä pärjään aika hyvin, vaikka itse sanonkin, että mä oon yksin täällä, ei mulla ole ketään, keneltä kysyä mielipidettä tai mitään. Mä teen itse päätökseni ja joskus mä sit myös kärsin seuraukset ja joskus saan nauttia seurauksista, että niin se menee. Joo, nyt ei ole polkua loppumatkalle, mutta tää on tämmöistä aika tasasta, mukavaa maastoa ja matkaahan on se joku 3 kilometriä. Justiin alkaa niinku hämärä kunnolla laskeutua. Jos laitan hyvän matkavaihteen päälle, niin ei välttämättä tarvii lamppua. 2,75 kilometriä. Ihan suoraa linjaa ei kannata mennä, koska sit joutuu suolle. Eli pieni kiertokoukkaus, mutta ei paha. Tässä on tosi hyvä kävellä tasasta kovaa maastoa, tämmöistä tunturin alarinnettä, hiekkaa tämmöisen matalan aluskasvillisuuden alla. Mä tein ihan hyvän tilannearvion tossa. Perillä. Hyvä. Täällä onkin nykyään tämmöisessä rullalukollisessa boksissa niin kuin avain sisällä ja tää on tarkoitettu, että tätä ei niin kuin irroteta tästä lainkaan, mutta onhan tässä tämmöinen avainrengas, että saishan sen tosta irti, jos nyt välttämättä haluaisi, mutta jos muistaa koodin, niin sittenhän sitä ei tarvii ottaa tosta sitä avainta.
Tää onkin aika matala maja. No niin, tervetuloa Tammakkolammen varauskammille. Tää on pieni, matala kammi ja niinkin tuore kuin vuodelta 1935. Tää on muutamat vieraat nähnyt tämä mökki. Joo, täällä on niinku nukkumatilaa kahdelle tämmöisellä laverilla. Kaasuliesi, kamiina, pieni pöytä ja sitten tommonen pieni 25 senttiä kanttiinsa oleva pieni ikkuna ulos. Mitä sitä muuta ihminen tarvii? Ja todella matala maja on. Se on tietysti niin kuin lämpötalouden takia, että ei tarvitse niin paljon polttopuuta lämmittämiseen. Fiksua. Katoin tässä vieraskirjaa, niin täällähän on oltu ihan hiljattain pari päivää sitten. Kolholain Suomen pystykorvat on allekirjoittanut tekstin. Oliko Suomen pystykorvat keskenään vai oliko ihmisiä myös mukana? Sitä ei tarina kerro. Tämä edellinen on myös tosi hauska. Piti tulla katsomaan Kopsuksen nättejä maisemia 55 vuoden tauon jälkeen. No se oli varmasti paikallaan kyllä jo niin pitkän tauon jälkeen. Joo, onneksi täällä on käyty hiljattain, niin kamiinaa on sitten käytetty myös kaikella todennäköisyydellä. Koska joskus se vähän niin kuin kuumottaa, kun tuut johonkin autiotuvalle ja varsinkin jos se on joku tämmöinen niin kuin ikivanha mökki. Niin että koska kamiinaa on käytetty viimeksi ja onko kaikki niin kuin ok tuossa hormissa ja sillä. Sekin on varmaan täysin turha huoli minulla, mutta kaikenlaista tulee mietittyä. Noin, nyt on pesässä tulet ja kävin hakemassa tuosta lammesta vettä ja siellä olikin pinta jäässä tuossa rannassa ainakin lammessa ja se oli kepillä hakattu auki varmaan silloin pari päivää sitten, kun tässä on ollut viimeksi ihmisiä, niin sen sai vielä sillä samalla kepillä mätkittyä auki onneksi sen kohdan siitä jäästä, ei tarvinnut kirvestä hakea sitten, että sai vettä lammesta. Mulla on tuolla vaan ihan mukillinen kahvivettä ja mulla olisi tuossa kamiinan päällä ensin toi kattila, mutta ei se lähtenyt kiehumaan, niin laitoin sitten kaasuli edelle. Nyt se kiehuikin nopeasti kyllä, että kyllä se hyvin lämpesi tuossa esilämmityksessä. Mä laitoin myös kananjauhelihaa tuonne kattilaan likoamaan veteen ja lämpeämään tuohon kaminan päälle. Mä kuivasin siis aika paljon tämmöistä kananjauhelihaa itse. Tää on niinku maustettua, tässä on suolaa ja broilerin maustetta. Mä tein semmoisen liemen, mihin mä laitoin sitä suolaa ja maustetta ja sitten ihan tavallista kananjauhelihaa sinne. Annoin sen ensin maustua siinä ja sitten keitin sen nopeasti, mä niinku kiehautin sen. Kun mä oon joskus yhdellä reissulla niinku saanut vatsavoireita mielestäni sen takia, että mä kuivasin kanaa niinku raakana. Ja sitten sen jälkeen mä en ole kuivannut kanaa niinku raakana, että mä oon aina kypsentänyt sen. Ja mun mielestä tää on kyllä ihan hyvä systeemi ja ainoa huono puoli tässä on se, että siitä lähtee rasvaa tosi paljon sitten siihen keitinveteen, että hyvää energiaa lähtee tästä, mutta tämä maustaminen on tosi hyvä juttu, että siinä on valmiiksi jo niinku suolaa vähäsen ja maustetta tässä lihassa. Nyt alkaa olla tupa todella lämmin ja naamassa tuntuu sen mukainen helotus. Kupissa on kahvia ja ruokaa on tulossa, niin mikäpä tässä ollessa. Kaikki on aika hienosti just nyt. Tämä on kyllä viihtyisä paikka ja lämpee nopeasti. Tämä tupahan on tosiaan ainoastaan varauksesta ja tämä maksaa 30 vuorokausi.
Ja mä katsoin, että vuodenvaihteesta eli 2026 alusta tämä on 70 vuorokausi, että ne aika paljon kerrallaan aina nostaa niitä hintoja. Mä olin tässä viimeksi 2019, niin mun mielestä se oli 12 € vuorokausi silloin, tai 15 tai jotakin semmoista. No niin, nyt on ruokakin valmista syötäväksi. Tää on ihan tämmöistä rehellistä vaellusmuonaa, kanaa ja nuudelia, eli ei mitään hifistelyä. Kanaa on kyllä reilusti tässä, että kyllä tästä jotain ravintoarvojakin tulee, eikä pelkästään vaan tyhjiä kaloreita niin kuin tuosta nuudelista. Huomenta. Se on tämmönen sateen nuhjuinen harmaa aamu, kuinkas muuten. Nyt pääsin näkemään tuon Tammakkolammen kunnolla tässä aamulla, niin sehän on siis kauttaaltaan jääkannen alla, että kyllä täällä jonkunmoinen pakkanen on käynyt ja ihan yhtenäiseltä jääkannelta näyttää, ei se tietenkään mikään paksu ole se jää, mutta kuitenkin yhtenäinen jääkansi. Nyt ei ollut yöllä pakkasta, että ei ollut mitään kuuraa maassa aamulla, ei mitään merkkejä niin kuin pakkasesta. Mä mietin tässä nyt sitä Kopsusjärven maisemiin lähtöä. Siellä on tosiaan semmoinen paikka, missä on ollut autiotupa. Mä sain kaverilta hänen äitinsä vanhan vaelluskartan 60-luvulta, jossa on merkattu Kopsusluola-niminen autiotupa sinne Kopsusjärven niin kuin länsirannalle. Niin mä haluan käydä sillä paikalla, koska mä en ole ikinä kuullut ainakaan, että siellä olisi mitään niin kuin mainittavaa, mutta eihän sitä tiedä. Kyllähän siellä saattaa jotain jälkiä olla semmoisesta tuvasta ja pääsee sitä ainakin näkemään, että minkälaisella paikalla se on ollut, jos ei muuta. Ja nythän tässä välissä on taas sitten se Kopsusoja, mitä mä eilen tuossa mietin paljon ja varmuuden vuoksi ylitin sen siellä latvavesillä. Ja nyt pitäisi mennä sitten tuosta niinku sen suulta sitten yli siitä. Ja tilanne on vaan sikäli eri, että nyt mulla ei ole rinkkaa, mun tavarathan jää tänne, kun mä palaan tänne toiseksi yöksi, niin kyllä mä uskon, että mä keplottelen itteni siitä yli ilman varusteita. Mä tein tossa jo aamutoimet, keitin puurot ja kahvit ja mä ajattelin, että mä voisin vielä toiset kahvit keitellä ja katsoa sen aikaa, että taukoisiko toi sade. Mutta jos ei, niin sit mä vaan laitan sadeviitan päälle ja lähden liikkeelle, kun en mä halua kauheasti tuhlata tuota valosaa aikaa, kun muutenkin tulee sitten tosi pitkä pimeä ilta taas. No niin, sade väheni tommoseksi pikkutihkuksi, niin sen parempaa ei nyt varmaan voi toivoa. Eli ei muuta kuin liikkeelle kohti Kopsusjärveä. Sehän on tässä ihan naapurissa, onko sinne nyt kilsamatkaa tai jotakin sitä luokkaa. Kopsusjärvi ja Kopsusjärven nuotiopaikka. Nattastunturit on tuolla maisemana tuolla taustalla jossain, mutta ne ei nyt tämän pilvimassan läpi kyllä näy sitten yhtään sieltä, mutta
Pitää vaan luottaa siihen, että kyllä ne siellä on. Ja tuonne länsirannalle siis on matka, koska siellä on ollut autiotupa 65 vuotta vanhan kartan mukaan. Joo, mä oon ollut tässä yhden yön 2018 ruskareissulla. Ja tykkäsin silloinkin tosi paljon tästä paikasta ja edelleen, vaikka nyt säätila onkin vähän ehkä kehnompi kuin silloin, kun oli aurinkoista ja poutasta. Kyllä näitä itselläkin näitä muistoja vaan alkaa olla aika pitkältä ajalta, vaikka onkin vielä ihan nöösipoika moneen kulkijaan verrattuna. Tässä on nyt Kopsusojan vaativa ylitys, mitä mä eilen niin hartaasti mietin. Pääsenköhän mä tästä nyt? Yksin kun kulkee ja tekee omat valintansa, niin saa juuri sen, minkä ansaitsee. Mutta toihan meni hyvin, en kadu mitään. Olin ehkä vähän turhan varovainen tuossa asiassa, mutta se on niinku tavallaan mulla jo vähän semmoinen tyyli oikeastaan. Ja mä oon ihan sen kannalla, että kyllä yksin kulkijan kannattaa pelata aika varmaan päälle, jos haluaa niin kuin omin voimin myös pois reissuilta. Näistäkin maastoista haetaan jatkuvasti ihmisiä niin kuin pelastushenkilökunnan voimin pois, että on tullut jotain eriasteisia ongelmia. Ja se on ihan semmoinen todellinen asia, vaikka tässä nyt vähän tulee vitsailtua, mutta pitää oppia tuntemaan ne niin kuin omat rajat. Ei se auta, että sä niin kuin tiedät jonkun toisen tyylin, vaan että mikä on se oma tyyli ja mitkä ne omat voimat on. Se on mun mielestä tärkeää. Tällä puolella Kopsusjärveä ei olekaan tullut käytyä koskaan, että nämä on kaikki ihan uusia maastoja mulle tässä. Tässä on varmaan telttailtu aika paljon, kun on tämmöistä tallattua kenttää aika laajalti ja oli kiilakin jäänyt joltain maahan. Tuossa meni leveä kulunut jälki tonne järven rantaan, mutta siitä on varmaan laskettu veneitä joskus ennen aikaan. Nyt ei näkynyt yhtään venettä siinä kyllä. No nyt mä alan olla erittäin lähellä sitä paikkaa, missä mun tietojen mukaan olisi ollut autiotupa aiemmin. Nykykartta ei näytä mitään rakennusta sillä paikalla. Enpä tiedä. Nyt ei kyllä mikään vaikuta siltä, että tässä tällä alueella olisi ollut joku kämppä. Kyllähän ne kulkujäljet näkyisi maassa pitkään, vaikka olisi palannut 60-luvulla joku kämppä. Niin tämä maasto uudistuu niin hitaasti, että se säilyttää jäljet kyllä pitkään. Täytyy vielä jatkaa etsimistä. Jaa, enpä tiedä kuinka isolta alueelta sitä nyt viittisi ruveta etsimään sitten. Mä en näe jälkeäkään mistään asumuksesta täällä. Jos se on ollut joku pieni turvekammi, esimerkiksi se on romahtanut, niin se voi olla ihan mikä vaan sammalmätäs näistä täällä tyyliin, että
ei ne ole kovin niin kuin näyttäviä eikä isoja rakennelmia ollut aina, mutta siitä mä oon kuitenkin ihan varma, että ne pedantit 60-luvun suomalaiset ei varmana tehnyt niin kuin karttaan niin isoa virhettä, etteikö täällä mitään olisi ollut. Jaa, enpä tiedä. Aika isolla alueella on tullut tässä nyt kuljeskeltua eikä niinku mitään jälkeäkään mistään asumuksesta, että onkohan mä sekasin vai onko se todella ollut joku niin huomaamaton pieni kammi, että se on vaan niinku kadonnut näiden vuosikymmenien aikana täysin. Mä en kyllä pidä sitä kovin todennäköisenä, että kyllä mä luulen, että siitä jotain niin kuin olisi jäljellä semmosesta, mutta tässä on nyt semmoinen huolimattomuusjuttu vaan, tai semmoinen vähän ärsyttävä juttu, että mulla on siis ikivanha paperikartta, missä se on merkattuna, mutta kun me muutettiin viime joulukuussa, niin se kartta teki katoamistempun siinä muuton yhteydessä, että se on jossain tavaroiden, jossain kirjojen välissä tai jossain, ja mä en löytänyt sitä nyt erikseen tätä reissua varten. Mä oon monet kerrat kattonut sitä paikkaa siltä kartalta, ja mä olin ihan varma, että mä löydän sen paikan, niin kun, mutta mulla ei ole sitä nyt niin kuin tuoreeltaan tarkistettuna siitä kartasta sitä sijaintia sillä lailla, että se on niin kuin muistinvarainen juttu jostain kuukausien takaa. Mutta en tiedä, mä olin kyllä nyt ihan varma, että mä löytäisin jotakin jäänteitä semmosesta. Korppi raakkuu jossain. Saiskohan sen opetettua jotenkin sillä lailla, että se leivän palasta näyttäisi mulle sen paikan. Toistaiseksi nyt loogisin selitys, mitä tulee mieleen, olisi ehkä se, että se olisi kumminkin ollut sillä paikalla, missä oli sitä tallattua kenttää vaikka kuinka paljon, koska semmoista mä niinku just jotenkin olin etsimässä ja ajattelin, että jos paljon ihmisiä on kokoontunut samalle paikalle vuosien varrella ja tällainen, niin kyllä se niinku näkyy maassa jälkinä. Ja se on nyt ainoa, mitä tässä on tullut vastaan, että missä semmoiset jäljet olisi, mutta mun mielestä se ei kyllä ole se sijainti, mitä mä siitä kartasta katoin. Joo, eipä ole muuta tullut vastaan ihmisjälkiä kuin tämmöisiä nuotiorinkejä ja sitten jotain satunnaisia säilyketölkkejä tuolla. Kalastajat varmaan lämmittänyt eväitään tuolla rannoilla jollain pikkunuotiolle. Nyt näyttää siltä, että kopsusluolan paikka jää löytymättä toistaiseksi. No, se oli ihan hyvä reippailu joka tapauksessa. 3,5 tuntia siinä meni. Tuntui jotenkin pidemmältä, mutta ei siinä sen enempää mennyt aikaa. Ja Kopsusjärven arvoitus jäi nyt ratkeamatta tällä erää. Mä oon aika märkäkin. Tossa kun satelee tuollain hiljalleen, niin ei siitä niin kuin sillä välitä kauheasti, kunnes sitten jossain vaiheessa tulee se oivallus, että hei, mähän on ihan märkä. Ei tullut sadeviittaa laitettua päälle, vaikka mulla on se mukana tässä. Voisi vähän lisätä lämpöä tupaan, kun mä en siis aamullakaan lämmittänyt yhtään, että viimeksi eilen illalla. Ja nyt on tietysti tosi lämmin, kun mä oon kävellyt 3,5 tuntia käytännössä ilman taukoja, mutta kosteutta paljon vaatteissa, niin kyllä se
viileys sieltä varmasti on tulossa. No nyt on kammissa lämpöä ja vaatteet alkaa kuivua ja tuntuu aika mukavalta olla tässä. Tämmönen pieni tila lämpee kyllä tosi nopeasti, ettei tarvitse kovin montaa kalikkaa polttaa tuossa kaminassa, kun on jo kämppä lämmin. Helpommin tässä niinku vaarana on se, että lämmittää liikaa kuin että liian vähän. Päivällisruokana on vaellusklassikko, jos mikä, nuudelia ja tonnikalaa ja vähän kasviksia seassa. Mä mietin itsekin tuossa, että toi nuudelijuttu, mutta se on se mausteisuus varmaan, mikä aina sitten jotenkin vetää niinku ostamaan niitä uudelleen ja uudelleen vaelluksille, että saa semmoista kunnon niinku mausteista potkua ruokaan helposti, niin se on tosi hyvä. Etenkin tuommoiset kuivatut jutut helposti jää vähän niinku mauttomiksi ja sillä tavalla, että se kuivattaminen ja sitten uudelleen ennallistaminen jotenkin kyllä vähän niinku, jotenkin niinku vähentää sitä makua siinä jollain tapaa. Tulipas raukea olo ulkoilun ja syömisen jälkeen. Hyvä kyllä levätä tässä. Vähän on semmoista niinku tylsän puoleistakin jopa, kun jotenkin niin pitkä toi pimeä ilta. Mutta eikös ne sano, että kuuluukin olla tylsää niin kuin välillä, että hermosto saa levätä. Ei elämä voi olla pelkkää inspiraatiosta toiseen pahtamista niin kuin ilman lepoa välissä. En mä tiedä. Eikä tässä nyt mitään. Ihan lepposaahan tää on. Tosi mukava lämpö täällä tuossa. Ja hyvä päivä ollut. Sataa muuten räntää ulkona. Onkohan maa valkoisena aamulla? Mä otin tämmösiä Soritso-nakkeja, tää on kevyt paketti, ei paina paljon rinkassa ja nämä on mun ainoat tuoreet ruuat tällä reissulla. Jos nyt tämmöisistä eineksistä voi sillä lailla edes sanoa, mutta kuitenkin. Mieluummin paistaisi nuotiolla, mutta kun keli ulkona on mikä on, niin mä paistan näitä tossa kaminan pesässä makkaratikulla. Muuten hyvä, mutta todella suolaista. Siis ihan niin kuin jotenkin naurettavan suolaista suorastaan. Sade on muuttunut märemmäksi taas. Ei se vieläkään taida ihan niin kuin vesipisaroina tulla alas, mutta maahan ei jää yhtään mitään. Että se sulaa niin kuin saman tien kun osuu maahan. Ei ole siis toivoa varmaankaan, että olisi maavalkoisena huomenna ja olisi valosampaa ja mukavamman näköistä sitä kautta, että sama sysimusta ja tumma märkä keli taitaa jatkua. Kuuluuhan se tietysti tähän vuoden aikaan, että ei kai siinä mitään. On tää todella pitkä ja synkkä niin kuin tää ilta. Ei ole mitään toivoa niin kuin tähti taivaasta, revontulista tai sillä lailla, niin on tää niin kuin aika tämmönen niin kuin lohduton